Moikka kaikki, se olisi Imuri Pet Shops täällä. Ja tänään on vähän erilainen video. Tänään siis mulla on 2 videoa. Hei, tarkena. Joo. Niin tänään me maalataan petsejä. Tää on petsi niinku kustomi. Koska miksei mä halusin kokeilla tän siis. Oonhan mä kerran jo kokeillut. Oh! Ei kerran jo kokeillut, mut nyt ei ole niin hyvä. Joten tänään me maalataan semmonen husky-petsi, joka ei ole aito. Niin jos se menee huonosti, niin ei se haittaa mitään. Oh. Joo, mennään suoraan videoon. Oh, tarkennapas nyt. Joo. Niin mä uskon, ettei tää aito, koska tän pään ja tän kehon sävyt on erilaiset tai eriväriset. Tai sitten on vaan kulunut enemmän. Ja mä en ole nähnyt ennen tällaista husky-petsiä, koska mä oon nähnyt vaan tämmösen, mutta vaan jolla on vaaleanpunainen nenä, kuono. Ja sitten täällä ei lue mitään, täällä ei ole edes magneettia tai reikää tassussa. Eikä täällä lue seläskään mitään, ei ole mitään LPS-logoa, joten... Ja sitten tää... Oh! Tää on tälleen kiinni tää pää, et... Joo. Mä en oikein mistä tää spavnas tähän, mut siis... Pitäisikö mun tehdä tällainen, koska tää on aika söpö. Ja sit tyyliin leikata tästä tähän. Okei, se on ehkä vähän oudoksi. Pysytään vaan haskissa. Oh my. Ja tää oli ihan kunnossa, ne vaan lensi toiselle puolelle mun koko huonetta, mut joo, jatketaan. Mä siis oikeesti kunnollisesti tiedä, mitä mä teen, joten peukut pystyssä ja sormet ristissä. Toivottavasti tämä onnistuu. Tää on vähän kärsinyt tää mun väripaletti. Mä yritin putsata sitä mahdollisimman mukaan, mutta... Tai no, varmaan 5 minuuttia. Ei edes hirveän paljon, joten... Joo, ihan sama. Joo. Kyllä tästä tulee hyvä. Joo. Ei tässä tuntu pahalta. Okei, joo. Let's go. Okei. Nyt ei ole enää takaspääsyä entiseen. Okei, meidän on pakko jatkaa. Nyt tää näyttää tältä. Okei, nyt täytyy vähän silottaa tuota enemmän. Ja sit mä odotan, että se kuivuu. Teidän ei tarvi odottaa, mut... Joo. Ja sitten päästään maalaan tämän pohjakerroksen jälkeen just sitten yksityiskohtia. Eikä mulla ole tarkkaa visio, joten jep. Ai niin, ja sit mun olisi ehkä kannattanut irrottaa noi silmät, vaan niinku putsata noi silmät pois asetonilla tai kynsilakan poistoaineella tai joo. Mut me pärjätään näin, ettei siinä ainakaan tuu kemikaaleja mitään. Joo. Bro, miksi sä mitä? Miksi sä ruskeeta? Tai silleen, mitä tää on? Harmaata ruskeeta. Mä oon käyttänyt vaan valkoista. Vaan. Nyt on mennyt ehkä puoli tuntia. Ja on silleen, että on aika nopeasti. Että on ehkä vähän, ei nyt silleen kosta, mutta ehkä semmonen tahmea. Niin mä sekoitan sillä välin uuden värin tähän valkoiseen. Mä en ole ihan varma, minkä värisen mä siitä teen, mutta ehkä just jotain ruskeeta. Ehkä. Kun mä haluaisin tästä sen niinku... semmosen, mä tiedä. Mulla on pieni visio, mutta semmonen vähän visio, että minkä tyyppisen. Sitten kuitenkin en ole ihan sitä varma. Okei, tää on aika söpö väri. Mä sekoitan vielä vähän tarkemmin.
itse asiassa mulla on yksi visio, mutta sitä on vaikea selittää, mutta ainakin näitä lopussa. Mä lisäin tännekin vähän vettä lisää, koska niin kädet, mutta lisään tuohon vähän vettä, että se on vähän sujuvaa, niin tönkköstä, että se menee noin tähän ihan hyvin. Täytyy vaan sekoittaa, että se menee. Joo. Mä en tiedä, mitä mä niinku puhuisin tästä silleen. Ei! Mun valossa on maalia. Ei nyt ole lisää, kun mä likaisen kädellä. Ei oo. Oh my gosh. Sitten mä aloitan tästä. Tästä vaan. En ihan hirveästi noihin silmiin. Tai välttänyt vähän silmiä, mutta ei se haittaa, jos niihin menee. Okei, tästä tulee sepä. Mua vähän pelottaa, tai silleen. Entä jos tää olikin joku oikea petsi? Teettekö niitä petsejä? Tai en mä tiedä, mitä mä selitän. Joo. Oh my. Kiitos. Tää on niin ihana. Ja nyt. Okei, tää nyt tällä hetkellä täältä. Mä en oo maalannut edes mitään kauaa siitä, kun pausasin, mut sen takia mä otan vettä, ettei tää näytä niin kökköseltä tää maali. Vaikka verrattuna tähän, niin tää nyt on vähän omalaatuinen. Mitä? Siinä on joku. Joo. Mut joo. Mun mielestä näyttää paljon paremmalta jo nyt. Ja mä en malta odottaa, että on valmis. Vaikka. Joo. Mä missasin tuolta vähän. Mut ei se valkoisella. Mut ei se haittaa. Mä voin vaan maalata sen päälle tällä. Kun mä maalasin tän päätä, niin mä pidin tän tassuista täältä kiinni, niin nyt siinä on, kun se oli vielä vähän tahmeita se maali, niin nyt on vähän, siinä näkyy mun sormenjälkiä tai silleen, näkyy tässä pieniä jälkiä, mutta me saadaan vaikka hiottua toi pois tai sitten jotain tällaista. Mä näytän sitten myöhemmin, mitä mä oon sille tehnyt, tai jos mä tein sille edes mitään. Joo. Mä teen vaan nyt tähän vaan tämmösen vähän tähän kehoon vaan vähän maalaan nyt, koska mä aion sitten myöhemmin, kun se on kokonaan kuivunut, niin sit maalata sen siihen uuden kerroksen. Ja joo. Nyt mun täytyy taas odotella. Tää pohjaväri alkaa olla jo aika valmis ja tässä näkyy, että kannattaa käyttää sitä vettä vähän sekoittaa tuon maalin sekaan, ettei sitä ole vaikeeta ja jotenkin kökköstä levittää tähän petsiin. Ja totta kai tähänkin jää tommoseita pieniä, en mä tiedä onko se paakkuja, yksityiskohtia, mitä noin nyt on. Tosiaan pieniä vikoja, mutta niitä on tosi vaikea tehdä tai olla tekemättä. Tää on aika kiiltävä, mutta kun me tehdään yksityiskohtia tai semmosia täpliä tai mitä onkaan, niin toivottavasti se ei kiillä sit niin paljon sitten. Tässä näkyy ehkä vähän niinku ideaa, mitä mä haen tällä. Okei. No tämä en tiedä onko tää mun piirustus tai mikä tää on hahmottelu. Nyt ihan niin kuin kissa vai koira, mutta vähän samaa ideaa. Saatte vähän kiinni, mitä mä tarkoitan. Et jotain ton tyyppistä, ehkäpä.
Kuku. Nyt on seuraava päivä ja mä vedin tähän yhden kerroksen ja nyt on aika lailla hyvässä kunnossa. Se vaan nyt tohon on vähän tullut pölyä pintaan, jonka takia sitten se jäi tohon, mutta ei sitä näy oikeasti paljon. Mutta on aika kiiltävä ehkä tämmönen, en mä tiedä, se on jäi semmoiseksi tahmeeksi ja silleen. Et mä en nyt tiedä mitä mä teen, mutta pitää jossain kohtaa kans tuolla maalata ja sitten ottaa tää koko pää pois ja sitten maalata sieltä. Et muuten ihan hyvällä mallilla. Mä laitin tän pään sudin päätyyn ja että mä voin tässä maalata sitten sille yksityiskohdat, täplät, nenän, kielen, silmät, korvan, sisuksen. Ja sitä ennen mä vielä maalaan tän osan, että se ehtii kuivuun sillä välin. Mä en tiedä, onko se yhtään mahdollista olla aito. Mä oon nähnyt noita ennenkin, mut silleen, että jos toi kaulaosakin on tolleen niinku epätasainen. Joo, mutta joo. Nyt vaan maalaan. Mä en laittanut tähän yhtään valkoista pohjakerrosta, koska tää tuo sisällä, mutta se on vähän outo, jos ei sitä ole maalattu. Niin mä otan siinä edes yhden kerroksen. Tää nyt on aika vetistä, mutta me pärjätään tällä ihan hyvin. Wow. Wow. Joo, nyt meidän työskentelypöydät. Wow. Työskentelypöydät tuli vähän pisaroita ja vähän niin tää kuvakulma varmaan muuttumaan, koska tää mun teline just meinasi tippua. Ei kaatu tähän kaikkien maalien päälle, niin mun puhelimen kanssa, niin joo. Mut täytyy vähän tätä vielä. Mä toisikin paljon vähän blendata jotain. Ihan oikeesti. Toi maala. Ja nyt mä maalaan tähän ne tummemmat osat. Tai ne. Ja mä aion käyttää tota samaa väriä, niin päästään kanssa helpolla. Ja mä haluan vähän tosta vaan vähän tummempaa versioa, mutta muuten suht sama. Niin. Juu. Noin, nyt mä oon vihdoin saanut sekoitettua sopivan värin, niin me voidaan heivaa jälleen tää sivuun tää suti-pensseli. En mä tiedä miten te kutsutte näitä. Ja me tehdään siitä nyt niitä, miten ne on, täpliä. Kysymysmerkki. Ehkä pitää hahmotella ne. Kiva, kun mä vähän paiskaan tän päätä. Okei. Nyt mä vaan... Hei, noin. Piirretään tähän ne osat, mikä me halutaan maalata tuolla värillä. Tai no, niiden ääriviivot haalealla, niin tähän tulee maalia. Mut joo, mitenkö mä... Jotenkin noin. Itse se näkö. Ehkä. Jotenkin. Jotenkin näin. Ja pitäköhän se jotain muuta. Hetkonens. Onpa pölyä. Mut okei, hiukset. Vau. Joo. Eli sit tästä. No aika lailla
Jotenkin noin. Vau! Wow. Mahtavaa työtä. Ei, tää on vaikea, että sille tää näkyy kamerassa. Sehän toimii. Oh my god, mä olen vietänyt taakse mitään mut. Yli. Mä voin tässä myöhemmin, jos Okei. Ainoa hyvä asia, mikä tässä meni, oli tää etuosa tästä puolella. Tää takaosa, tän takaosa, ja tän etuosa, joten me yritetään vetäytyä noin tähän uusi kerros tätä pohjaa. Ei silleen kokonaan, vaan niistä kohdista, jos me halutaan sitä pois. Ja mä en ole mikään professional, joten älkää luottako muuhun, jos te teette itse, niin älkää syyttäkö mua, jos ne menee huonosti. Jos joku asia meni huonosti, mitä mä oon sanonut, niin olen pahoillani. Ja tuskin silleen se on ketään katsojia, mutta voisiko tarkentaa? Hei. Niin. Noi hiukset mä saan tehtyä. Takaa sain korjattua suht hyvin. Edessä mä tein tolleen ne hiukset, niinku, tai hiukset, mutta ne osat, niin tulee tohon asti. Ja toi mua vähän häiritsee, ja se mun täytyy korjata vielä myöhemmin. Ja nyt me voidaan alkaa tekemään niitä vaaleampia yksityiskohtia ja täpliä, ja sen jälkeen siirtyy silmiin, nenään ja kieleen. Koitella samalla voi. No, mä kuitenkin unohan, mitä mun pitäisi maalata. Oh, ei edes näy. Tästä. Se nyt lähde, mutta ihan semmoinen maaltamiksen päälle. Ehkä. Mitä mä maalaan sillä, että se näkyy, mutta mä en. Näin. Tää on vaikeeta. Nyt on molemmat nämä korvat valmiit. Ne on musta tosi söpöt ja jotenkin tykkään tästä pilvimäisestä
kukkamaisesta reunuksesta. Ja nyt mä vielä teen suun ympärille kautta nenän kuonon ympärille vielä sitä vaaleita lisää. Tää on aika kissamainen, mut se on mun mielestä silti ihan söpö. Nyt se tarvii vielä kielen ja toisen kerroksen tähän. Ja sitten me ollaan... tarvii toisen kerroksen korvaankin selvästi. Mut sitten me ollaan aika lailla pään kanssa valmiita. Tai me odotetaan, että se kuivuu. Ja sitten tarvitaan silmät, nenä ja kieli ja korviin vielä jotain. Mut muuten tää on ihan hyvässä vaiheessa. Ja nyt siirrytään tohon kehon maalaamiseen. Mä en ole hirveästi itse suunnitellut, että ehkä niinku tassut tällä vaalealla ja sitten tummalla jotain. Tai ehkä tummalla tassut ja sitten tästä kaulasta niinku vaalealla. Ja nyt me lähdetään ihan vaan niinku, miltä ihan tuntuu, tekee vaan jotain. Vaan tästä vetäsen. Mä ajattelin, että mä maalaisin noi tassut ja ton hännänkin vaaleammalla ja sit ehkä kun tuolla tummemmalla värillä täplän tonne selkään. Et ehkä jotenkin silleen, että tääkin on vähän lonkalta, kun ei oikein suunnitelmaa tähän, mutta mikäs siinä? Vähän pölyä. Tää olisi aika tahmea, että tää kerää tän pölyn, mutta uskon, että tää voi pestä sit lopuksi. Ja toi häntä kaipaa vielä yhden kerroksen ja varmaan toi kaulakin. Mut alkaa näyttää jo ihan hyvältä. Ja mä en malta odottaa, että tää on valmis. Vaikka se on ihan itsestä kiinni, että milloin se on valmis. Paitsi, että totta kai kuivuu, mutta muuten. Mä maalasin tohon nyt sen täplän tonne selkään. Ja tohon, en mä tiedä voisin sanoa ranteiksi, mutta tohon tassujen ympärille. Kanssa tummemmalla värillä. Ja nyt noi tassut tällä vaalealla värillä. Niin joo. Huono puoli vaan oli, että nämä on niin tahmeita, mä en tiedä johtuuko tästä petsistä vai tästä maalista, mutta jotenkin nämä on niin tahmeita, että miten mä näytän, herranjestas, niin että täällä pohjassa on tosi paljon pölyä ja kaikkea roskaa. Kyllä mä ne saan sitten vielä myöhemmin pois.
Mut vähän inhottava. Et ehkä mä tehdään jonkun päälle jonkun muun. Mut nyt voitais alkaa kohta ainakin maalaamaan tähän niitä kaikkia juttuja tähän päähän. Noin. Tää on niin söpö, mutta tää vaan näyttää kyllä kissalta, mutta ei nyt se kai haittaa. Sitten meidän täytyy varmaan tehdä silmien väri. Ja sen jälkeen mustalla jokut noi silmien reunukset ja ehkä nenä. Tai tummaruskella nenä. Ja paitsi, että tässä värissä mä vielä maalaan noi varpaat. Tässä on nää varpaat. Ja nyt mä vielä sekoitan tän silmien värin. Ja joo. Mä sekoitin tän värin ja nyt mä sitten väritin tän silmän. Niin kattokaa kuinka söpö tästä tulee. Ja mä oon niin ylpeä, että mä teen ton viivan tai ton ruskean osan niin kuin ykkösellä, että se onnistui silleen. Ja oh my god, tässä oli niin söpö. Mä mietin, että pitäisikö tämän toinen silmä olla vaikka sininen. Vai pitäisikö se olla ihan vaan tällainen. Ehkä mä tein sit vaan ruskean. Mulla on sen verran paljon tätä ruskeita tuo taustalla, mutta oh my god. Se on, että mä tein tämän vähän eri sävyllä, koska multa loppui se yksi tietty maali, niin mut ei se haittaa. Ainakaan mua. Tuskin se teitäkään, mutta se on ihan okei. Sitten vielä vähän kieltä. Ai niin, valopilkut. Ihan oikeesti, unohan ne koko aika. Nyt mulla ei sitä valkoistakaan. Ei herran estä sentään. Tää vähän kuin tipuisi lattialle, mutta ei kai sinne pölyä. Toivottavasti ei, mutta nyt on valkoistakin lisää. Vielä vähän. Okei. Mä en kestä oikeesti. Me täytyy odottaa nyt enää, että se kuivuu. Sitten me laitetaan se kasaan. Ja palataan sitten takas. Oh my god! Tässä on lopputulos ja mä tykkään tästä tosi paljon. Paljon enemmän kuin siitä aikaisemmasta. Jotenkin nämä värit on ihanan jotenkin pehmeet. Tässä on vähän huono valaistus. Mutta jotenkin tää on tosi sulonen. Jotenkin mä tykkään tästä. Ja joo. Tässä kaikki tänään ja kiitos kun katsoitte ja eikä muuta kuin tykkää ja tilaa, vaikka ei ole paljon videoita. Mut kohta on tulossa lisää, et joo, kiitos paljon että katsoit ja nähdään ensi kerralla, moikka!